kaukana. Vähällä rehellä. Hyvä Julianna. Pyöreä sieltä. Noin. Hyvä. Mistä lähtee kuperkeikka, kädet ööpseen jäljellä, onko jalat yksi? Ja sitten lähtee kuperkeikka. Yksi, kaksi, kolme. Ja ylös. Ja ylös. Jalat. Ja nyt jatkuu. Yksi, kaksi, kolme. Ja ylös. Ja kaikki lähtee. Hyvä. Ja kädet ylös paikkoon suoraan jalkaan, vaan sitä tuli kupertien. Otetaan eka käsi tulee tonne toka tänne. Ja mistä on ne käsi? Joo, laita matto. Ja potkaisi. Ja seiso.